Sitten on johtajuus, eli yksi tapa nähdä se suhde hevosen ja ihmisen välillä on se, että se on yksiselitteisen pysyvä johtajuussuhde, eli jossa mä oon se johtaja ja hevonen on mun alainen. Sitten kuuliaisuutta käytetään aika paljon, kun puhutaan hevosista, ja sehän on tavoitekin, että ne on kuuliaisia, muun muassa kouluratsastuskilpailuissa. Ja se ehkä kuuliaisuus sanana kuvastaa enemmän sitä hevosta, ei niinkään sitä ihmistä tai sitä suhdetta. Et mä en tiedä, voiko suhde olla kuuliainen, mutta hevonen voi olla. Eli se vähän liittyy siihen, että minkälaiset odotukset meillä on siihen vuorovaikutustilanteeseen. Ja sitten on tämä perinteinen kiltteys, eli hevoset voi olla kilttejä tai tuhmia, ja sillä ei ole oikeastaan mitään väliä, että minkälaisia me ollaan niille. Eli me ollaan opittu määrittelemään hevoset aina niin, että ne on jonkunlaisia. Ja me aika harvoin puhutaan siitä suhteesta, että minkälainen meidän suhde on siihen hevoseen, paitsi näiden kautta. Vai ootteko samaa mieltä? Sitten toi äskeinen määritelmä siitä suhteesta, niin sehän johtaa siihen päätelmään, että suhde on prosessi. Ja silloin kun se on prosessi, niin se tarkoittaa sitä, että se on koko ajan muutoksessa. Eli sellaista asiaa ei ole kuin pysyvä suhde ihmisen ja hevosen välillä. Siihen prosessiin vaikuttaa hevosen piirteet tietenkin, että minkälainen tyyppi se hevonen on, minkälainen sen persoonallisuus on tai mikä sen kokemushistoria on. Sitten siihen vaikuttaa myös ihmisen piirteet ja taidot, eli minkälainen ihminen on temperamentiltaan ja minkälaiset taidot sillä ihmisellä on suhteessa siihen hevoseen. Ja sitten siihen vaikuttaa myös molempien osapuolien aiemmat kokemukset. Ja nämä kokemukset voi olla negatiivisia tai positiivisia. Ne voi olla sen saman yksilön kanssa tai joidenkin muiden yksilöiden kanssa, mutta ne joka tapauksessa vaikuttaa siihen suhteeseen. Sitten, miten näitä kokemuksia tai vuorovaikutustilanteita pystyy hallitsemaan? Niin kannattaa miettiä, että missä valossa haluaa esiintyä sen hevosen silmissä. Ja kuinka moni on sitä mieltä, että siihen voi vaikuttaa? Melkein kaikki. Haluatteko olla poliisi, joka kurvaa pihaan? Minkälaiset fiilikset tulee, kun poliisiauto tulee pihaan? Joo, ei kauhean positiiviset välttämättä. Jos hevonen suhtautuu omistajaansa niin kuin poliisiin tai pihalle kurvaavaa poliisiautoa, niin voi olla, että hevosen käyttäytyminen omistajaa kohtaan ei välttämättä ole maailman ihaninta. Ja tämänhän yleensä näkee käytännössä siinä vaiheessa, kun eläinlääkärin auto tulee pihalle tai kengittäjän jossain tapauksissa, eli hevoset kyllä kuulee sen auton äänen ja tunnistaa sen, ja viimeistään siinä vaiheessa, kun se tulee sisälle talliin, niin sitten hevoset kääntää takapuolet ovelle päin, ainakin joskus. Mut se on merkki siitä, että ne osaa kyllä muodostaa suhteita, ne hevoset, eli ne osaa muodostaa mielipiteitä kaikista ihmisistä, jotka niiden kanssa on vuorovaikutuksessa. Sitten toinen vaihtoehto on se, että voi esiintyä myös joulupukkina. Eli jos näkee joulupukin, niin tulee sellainen olo, että kohta mä saan karkkia tai lahjoja. Ja tämä on aika käyttökelpoinen tapa hioa sitä suhdetta siihen hevoseen. Eli sillä ei ole mitään väliä, että pitääkö se hevonen sitä teidän välistä suhdetta niin kuin hyvänä sen takia, että se saa teiltä karkkia tai lahjoja, vai sen takia, että te olette hyvä ihminen. Eli se syy on, niin kuin, sillä ei ole mitään väliä, mutta se suhde muodostuu siitä huolimatta, mikä se syy oli. Eli jos hevoselle johdonmukaisesti vie säkillisen lahjoja, niin sillä on ainakin iso vaikutus siihen, minkälainen siitä suhteesta voi muodostua.
Eli jos sattuu olemaan niin, että molempien persoonallisuudet niin kun sopii hyvin yhteen ja molemmat on niin kun samantyyppisiä tai sopivalla tavalla erityyppisiä yksilöitä, niin tämä joulupukkina esiintyminen voi vaikuttaa siihen, että millä tavalla se hevonen ajattelee meistä. Oletteko samaa mieltä? Varovaista on yökyttelyä. Sitten jos on tällainen tilanne, että joutuu käyttämään kovia otteita hevosten kanssa, niin kannattaa muistaa, että jos käyttää niitä, niin saa varautua siihen, että käyttää niitä myös jatkossa, koska mitä enemmän niitä tulee käytettyä, sitä enemmän hevonen niihin oppii ja sitä kovempia otteita se myös edellyttää jatkossa. Kuinka moni on törmännyt tällaiseen ajatteluun siitä, että jos mä oon omistajana nyt se hyvä poliisi, tai jos mä oon omistajana haluan säilyttää joulupukin roolin, niin mä voin palkata mun hevoselle jonkun ihmisen, joka hoitaa sen pahan poliisin roolin. Onko tää tuttu? Ei kenellekään. No, se on, esimerkiksi eläinlääkäri saa kärsiä yleensä tästä, että se on aina se paha poliisi. Jos on niin, että hevonen on kipeä ja saa huonoja kokemuksia siitä, niin se joutuu tekemään ikäviä asioita sille hevoselle. Mutta voi olla esimerkiksi silleen, että hevoselle hankitaan joku ratsastaja, joka sitten käyttää kovempia otteita kuin mitä se omistaja käyttäisi. Ja silloin tässä ratsastajat voi muodostua paha poliisi ja omistaja voi pysyä joulupukkina. Yleensä sitten talliolosuhteissa, jos hevosia hoitaa henkilökunta, niin henkilökuntahan yleensä esiintyy joulupukkina pääosin, koska ne vie niille hevosille ruokaa ja päästään niitä tarhaan. Niin joskus saattaa olla niin, että omistaja saakin sen poliisin roolin. Eli jos se käy tekemässä ikäviä asioita hevoselle, niin se voi vaikuttaa siltä, että se suhde omistajaa on pikkusen huonompi kuin siihen tallihenkilökuntaan. Sitten onneksi hevosen asennetta voi muuttaa ihmistä kohtaan sen koulutuksen avulla. Ja se on yleensä aika helppoa ja siihen on monta erilaista tapaa. Eli jos huomaa, että on asenneongelma, yleensä sanotaan, että hevosella on asenneongelma jotain ihmistä kohtaa tai jotain toimenpidettä kohtaa, niin siihen voi sitten vaikuttaa koulutuksella ja se ei ole huijaamista, vaan sen mieli voi muuttua ihan pysyvästikin. Mutta sitten ihmisen asenne voi olla vähän hankalampi muuttaa. Eli onko teillä kokemusta sellaisesta, että hevoselle tulee maine? Huono maine. Se voi lähteä liikkeelle jostain pikkujutusta ja se voi liikkuu vaan tallin käytävillä sellainen huhu, että toi on se ihan, että voi ei, että joudut sä ratsastaa tolla, että voi raukkaa. Että toi on nyt se hankala hevonen. Ja jos se ei välttämättä perustu edes mihinkään kovin isoon juttuun, se maine, mutta jos se hevonen saa sen maineen, niin kuka osaa sanoa, että mihin se vaikuttaa, jos omistaja jätetään pois? Mihin kaikkea se vaikuttaa, että hevosesta puhutaan tallin käytävällä? Kyllä. Eli syntyy ennakkoasenne. Eli syntyy odotus sitä seuraavaa vuorovaikutustilannetta silmällä pitäen. Eli ihmisellä on jo, kun se on menossa sinne karsinaan, niin sillä on jo sellainen ennakkoasenne. Vaikka se ei ole koskaan tavannut sitä hevosta, niin sillä voi olla ennakkoasenne, että tämä on se hankala tyyppi. Ja silloinhan se on jo niin kuin ennalta kirjoitettu se, miten se tapaaminen tulee sujumaan yleensä. Varsinkin jos siihen liittyy sitten nämä kovat otteet, mitä myöskin voi joskus käyttää väärällä tavalla. Eli jos hevonen vaikka näyttää siltä, että se uhkailee, niin voi saada sellaiset ohjeet, että meet vaan reippaa sinne ja otat vaikka luudan käteen ja niin edelleen. Niin tästä voi tulla sellainen kierre, mikä sitten jatkuu ja jatkuu. Ja alkuperäinen syy voi olla hyvin pieni, mutta se
näkyy siinä kaikessa, kaikkien ihmisten suhtautumisessa sitä hevosta kohtaan. Ja nämä tilanteet on yleensä sit sellaisia, että jos löytyy se yksi hevonen, nyt jos puhutaan ratsastuskouluhevosista vaikkapa, jos löytyy se yksi ihminen, joka ei ota tätä puhetta vastaan siellä tallin käytävällä, eli ei suhtaudu siihen hevoseen niiden ennakkoluulojen kanssa, niin voi olla, että se suhde lähteekin parantumaan pelkästään sillä, että se ihminen osaa kohdata sen hevosen ilman niitä ennakko-odotuksia. Käykö tämä järkeä? Noniin. Halusitko tietää sen koko historian? Halusitko kuulla kaikki juorut siitä, ennen kuin sä ostit sen? Joo, okei. Okay. Mä olen yksi niistä 3, jotka uskalsi ratsastaa sillä hevosella. Joo. 13 vuotta sitten. Joo. Mut me ihmiset ollaan sen verran laiskoja, että me aina niin kun ajatellaan vähän samalla tavalla. Että aika harvoin, mä en ole ainakaan niin positiivinen ihminen, että mä menisin niin kun hevosia tapaamaan sillä, että toi on ollut tähän mennessä minun kohtaan todella niin kuin käyttäytynyt todella ärsyttävästi toi hevonen. Mutta tänään se varmaan on tosi kiltti. Et mä en jaksa niin kuin välttämättä uskoa siihen joka päivä, enkä anna sille reilua mahdollisuutta silloin sille hevoselle. Mutta se kannattaa pitää mielessä, että ihmisen asenne vaikuttaa aika paljon, jopa enemmän kuin hevosen asenne, koska hevonen ei voi omassa päässään järkeilemällä sitä asennetta muuttaa, eikä se voi päättää, että nyt mä oon kyllä ollut tosi tuhma sitä ihmistä kohtaan, nyt mä lupaan ryhdistäytyä ja nyt mä muutan mun asenteen. Sitten suhdetta voi myös mitata. Muutenkin kuin sanallisesti kuvailemalla. Sanallinen kuvailu on yleensä tyypillisin suhteen kuvailutapa. Eli jos kysytään, jos nyt joku, yleensähän ei edes kysytä sitä, että minkälainen suhde on hevoseen, vai onko keneltäkään kysytty? Kuinka monelta on kysytty, että minkälainen sun hevonen on? Niin sitä kysytään usein. Ja sitten siihen voi vastata, että no se on kiltti ja se on kuuliainen ja sitten joskus se on tuhma ja niin edelleen. Mutta suhdetta voi myös oikeasti mitata. Ja tyypillisimmät mittarit, siihen on menetelmiä, miten sitä mitataan, ja sitä voi tehdä myös täysin objektiivisesti, eli ei tarvitse haastatella hevosen kanssa toimivia ihmisiä, vaan se voi ihan niinku järjestää sellaisen testin. Ja tyypillisimmät testit on sellaiset, että hevonen on vaikka karsinassa ja ihminen on paikoillaan. Ja mitäs sitten? Joo. Eli katsotaan, mitä se tekee, ja sitten pisteytetään se. Sitten on lähestymistesti, jossa hevonen voi olla karsinassa ja ihminen lähestyy sitä. Ja mitäs sitten? Eli katsotaan, mitä se tekee, ja pisteytetään. Ja sitten on rapsutustesti. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mennään vaikka sinne hevosen karsinaan ja sitten yritetään rapsuttaa sitä. Ja sitten joku tekee muistiinpanot tai kuvaa sen ja sitten pisteyttää sen tilanteen. Ja sitten me saadaan siitä niin tällainen suhteen taulukko, mistä voidaan laskea yhteen, että onko se suhde hyvä vai huono. Onko tämä teidän mielestä hyvä tapa?
Ei vaan pois, ei se halunnutkaan haalaita. Joo. No tällainen voi olla joskus ihan hyödyllinen tällainen testi, koska tässä voi niin kuin jättää ulkopuolelle ne kaikki omat oletukset siitä, että minkälainen se suhde on. Että tässä voi niin kuin katsoa, että paljon tulee pisteitä. Ja nythän nämä sitten, mitä arvostellaan, eli mitä kukakin haluaa, niin tietenkin näissä toivotaan, että jos ihminen on paikoillaan ja hevonen on karsinassa, niin totta kai me toivotaan, että se hevonen tulee katsoa sitä ihmistä, eikö niin? Silloin se suhde on hyvä. Tai sitten jos ihminen lähestyy hevosta, niin toivotaan, että se hevonen tulisi puolitiehen vastaan. Silloin se suhde on hyvä. Ja sitten tietenkin, jos me halutaan mennä rapsuttaa sitä karsinaa, niin mehän toivotaan, että se antaa rapsuttaa. Ja silloin, jos se antaa, niin suhde on hyvä. Mutta sitten jos se ei toimi niin, se hevonen, eli se saa huonot pisteet, tai eihän se hevonen saa huonoja pisteitä, vaan se suhde saa huonot pisteet, niin me voidaan sitten vaikuttaa siihen. Eli näihin kaikkiinhan, niin kun, miten sen hevosen on edellytykset toimii tässä testitilanteessa, niin siihen vaikuttaa se, että minkälainen sen historia on. Ja varsinkin ihmisten kanssa oppimishistoria. Eli suhdetta voi kehittää. Sitä voi mitata ja sitä voi myös kehittää. Eli ei tarvitse ajatella, että se nyt vaan on sellainen, se hevonen. Että sen hevosen käyttäytymistä voi muuttaa, mutta omaa asennettakin voi muuttaa. Ja sitten sitä kautta sitä suhdetta voi muuttaa. Eli se ei pelkästään riitä suhteen paranemiseen, että hevosen käyttäytymistä muuttaa, vaan se vaatii myös pikkusen itseltään sitten asennemuutosta. Ja tämä kehittyvä suhde, eli se, että saa paremmat pisteet noista kaikista 3 testimuodosta, niin se vaikuttaa aika paljon siihen hevosen ja ihmisen yhteiselämään, eli ensinnäkin turvallisuuteen. Sitten se voi vaikuttaa menestykseen. Ja sitten se vaikuttaa myös hyvinvointiin. Eli jos mietitään sitä äskeistä testaustapaa, niin jos hevonen tai suhde saa kaikista 3 testistä todella huonot pisteet, niin voi olla, että on olemassa jopa turvallisuusriski sen hevosen kanssa toimiessa. Eli jos se vaikkapa rapsutustestin aikana päättää purra olkapäästä tai lähestymistestin aikana kääntää takapuoleen ja potkasta, niin silloinhan meillä on kyseessä aika vaarallinen suhde. Ja se olisi tosi tärkeää, kun hevosten kanssa sattuu ja tapahtuu niitä onnettomuuksia, vaikka kaikki olisi kunnossakin, niin se turvallisuus on tosi tärkeä näkökohta siinä. No sitten menestys. Miten se voi vaikuttaa menestykseen, että onko se suhde hyvä vai huono? Onko mitään ajatuksia? Hevonen ei halua tehdä huonon omistajan kanssa asioita yhtä hyvin kuin sitten taas hyvän omistajan tai ratsastajan tai käsittelijän. Joo. Hevonen haluaa viehdyttää ja että sitä kohdellaan sitten myös hyvin, silloin se tekee oikein. Joo. Että mistä äsken oli puhe se hyvä poliisi, paha poliisi, eli vaikka nyt jos mä en halua itse laittaa hevosta hirveän koville, vaikka ratsastustreeneissä, niin mähän voisin palkata sille ratsastajan, joka tekee sen mun puolesta, ja sitten se voisi käydä kisoissa sen hevosen kanssa. Se voisi tehdä kaikki ne ikävät asiat sen hevosen kanssa. Mutta nyt on havaittu, että se ei ehkä olekaan ihan niin, että se niin sanottu tehokas ratsastus, niin se ei välttämättä takaa sitä menestystä, jos se perustuu siihen, että hevosesta otetaan kaikki irti niin kuin pahan poliisin tyylillä. Ja hyvinvointiin tämä suhde tietenkin vaikuttaa, jos palataan siihen alkuun. Eli ainoat sosiaaliset kontaktit hevosella voi olla ihmisen kanssa. Ja jos on näin, niin se on sitten niin kuin tosi tärkeä hyvinvointitekijä. No, mikä on tuon sosiaalisen käyttäytymisen tarkoitus noin ylipäänsä? Tämä on kertauskysymys, tämä liittyy äskeiseen luentoon, tai siis ensimmäiseen luentoon.
Mitä? Joo. Kyllä. Mitäs muuta? Joo. Sen tavoitteena on yleensä vähentää konflikteja, lisätä pysyvyyttä ja vähentää loukkaantumisia. Eli sen takia ne tekee niitä juttuja, mitä ne tekee, että niitä ei sattuisi niitä vahinkoja. Ja tätä voi myös ihmiset soveltaa sitten hevosten kanssa. Eli se mitä me tehdään tai mitä ne tekee meidän kanssa tai mitä me tehdään suhteessa hevoseen, niin tarkoitus olisi aina se, että me ei aiheuteta konflikteja, vaan me vähennetään niitä. Ja me pyritään tietenkin vähentämään myös loukkaantumisia omalla käyttäytymisellämme. Onko kaikki samaa mieltä tästä? No sitten tähän menestykseen liittyen, niin kilpailumenestystähän voi myöskin saavuttaa tällaisella hyvällä yhteensopivalla ratsukolla. Eli jos ratsukon yhteensopivuus on hyvä, niin silloin kilpailutulokset on myös parempia yleensä. Jos on yhteensopiva ratsukko, eli ratsastaja sopii hevoselle ja hevonen sopii ratsastajalle, niin yleensä molempien osapuolien syke on alempi ja hevonen vastustelee vähemmän. Ja mihin tämä voi sitten parhaimmillaan johtaa? Jos vaikka verrataan kilpailutilannetta, että tämä kuvassa oleva ratsukko on loistavan yhteensopiva ja ne pystyy toimimaan alemmalla sykkeellä ja hevonen vastustelee vähemmän, niin jos verrataan vaikka tuolla takana olevaa ratsukkoa, joka ei ole yhteensopiva, eli ratsastaja voi aiheuttaa hevosessa sykkeen nousun ja hevonen voi käyttää aika paljon aikaansa siihen ratsastajan apujen tai ratsastajan vastustamiseen, niin kyllä, siinä annetaan aikamoinen tasoitus muille, jos kilpaillaan esimerkiksi epäyhteensopivalla ratsukolla. Ja yhteensopivuus on määritelty niin, että se on sen ratsukon tehokkuus suorittaa tehtäviä. Eli silloin, jos ne ratsastaja ja hevonen sopii yhteen, niin ne pystyy suorittamaan tehokkaasti niille annetut tehtävät ilman vastustelua ja ihan kohtuullisen matalalla sykkeellä. Allekirjoitatteko te tämän? Joo, ei. No, mistä toi yhteensopivuus sitten tulee? Joo, no mitä se tarkoittaa? Millä tavalla hevosta voi auttaa pääsemään parempiin tuloksiin? Joo. Sillä tavalla se näyttäytyy. Mutta se, miten sitä yhteensopivuutta mitataan, niin se on aika hankala tehtävä, eikä siihen ole mitään yhtä selittävää tekijää. Mutta se ainakin vaikuttaa siihen yhteensopivuuteen, että millä tavalla se ratsastaja puhuu siitä hevosesta. Eli jos se puhuu siitä positiiviseen sävyyn, niin sellaiset ratsukot on yleensä niin sanotusti yhteensopivampia kuin sellaiset ratsukot, jossa ratsastaja puhuu ikävään sävyyn siitä hevosesta. Eli se puheen tapa vaikuttaa jo aika paljon siihen. Totta kai luonnekin vaikuttaa, mutta mä en itse ehkä allekirjoita sitä, että sähäkälle hevoselle pitäisi olla rauhallinen ihminen ja toisinpäin. Mutta sitähän on aika paljon puhuttu, että se olisi näin, että ne vastakohdat täydentää toisiaan, mutta se ei välttämättä pidä paikkaansa. Mut se on vähän mysteeri, että mistä se syntyy, mutta joka tapauksessa sitä voidaan mitata, että siitä saa kilpailuetua.
onko tähän muita kommentteja? Ei. No, positiivinen kanssakäyminen synnyttää positiivisia muistoja. Tämä pätee hevoseen ja ihmiseen. Eli mitä paremmissa merkeissä me tavataan, niin sitä paremmin me muistetaan ne, tai paremmassa valossa me muistetaan ne tapaamiset. Ja näitä positiivisia kanssakäymisiä kannattaisi sitten hevosen kanssa aika paljon järjestää. Ruokinta on yksi sellainen, ja niitä voi keksiä sitten muitakin, mitkä olisi molemmille osapuolille kivoja. Ja hevonenhan muistaa tällaiset hyvät tyypit tai hyvät tilanteet niin vuosikausia. Et ne ei ole mitään ihan pikkujuttuja, mitä niille päivittäisellä toiminnalla aiheutetaan. Eli siihen suhteeseen voi vaikuttaa joka päivä. Ja te voisitte nyt laskea mielessänne, että kuinka monta kertaa päivässä te kohtaatte sen hevosen tai muun eläimen, mikä teillä on. Kuinka monta? Parempi kysyä montako kertaa viikossa. Okei, no monta kertaa viikossa? Mä tavoin noin 3 kertaa, 4 kertaa. Viikossa? Okei. No, mistä ne koostuu ne kohtaamiset? Ja yleensä sellainen treeni hiitille tai sitten muuten perustreeniä. Onko se sun mielestä niin kuin mukavaa? Onko se hevosen mielestä mukavaa? Ainakin tulee aina mua vastaan ja hyvin toimii minun kanssa. Noniin. Eli voisi sanoa, että teillä on suhde kunnossa. Kyllä, sillä tavalla. Noniin, hyvä. Eli jos se ei tykkäisi siitä, ja sä tykkäisit siitä, niin voisi kuvitella, että te ette olisi varmaan ihan yhteensopiva. No varmasti näin, mutta se huomaa kaikesta, kun se tulee boksissa vastaan. Niin. Eli te olette yhteensopiva pari? Kyllä, joo. Joo. Eli se on molemmille hauskaa? Ilmeisesti joo. Niin. Niin. Ja mehän ei saada ikinä hevoselta tietää niin kuin faktana, me ei saada allekirjoitettua paperia siltä, että mä tykkään tästä, mutta me voidaan päätellä sen käyttäytymisestä, että tykkääkö se sitä vai ei. Ja sehän on ainoa, mitä me voidaan mitata tai arvioida. Mitäs muut? Kuinka monta kertaa? Mistä koostuu kohtaaminen? Yleensä mun nuori hevonen, yleensä lähdetään jotakin koulutustilannetta, lähdetään kävelemään maastoon tai muuta vastaavaa. Joskus annan heiniä tai saatan antaa väkiä tai yritän pitää sillä tavalla, että joskus edes annan sille ruokaa, että ei aina mennä kiellyttävään tai tilanteeseen, mistä pitäisi oppia uusia asioita. Se olisi semmoinen helppo ja mukava. Ja tulee kyllä hirveän aina vastaan. Noniin. Eli mitä voidaan päätellä suhteesta? Se on hyvä. Kyllä. Mitä muut? Onko kukaan joutunut sellaiseen tilanteeseen, että joutuu toistuvasti vaikka hoitaa jotain kipeän eläimen, vaikkapa laittaa sille väkisin jotain koiralle vaikka korvaa jotain lääkettä, mikä on inhottavaa monta kertaa päivässä? Nostaako se tassua? Niin. Joo. Niin, jos ei ole mahdollista opettaa sille, että se on kivaa, niin silloinhan siitä tulee huono kokemus sillä. Sitten joudut kompensoimaan sitä hyvillä kokemuksilla, eikö niin? Että suhde pysyy kunnossa. Eli kannattaa järjestää niitä sillä, että niitä on enemmän niitä positiivisia kuin negatiivisia. Ja sitten ei kannata huijata siinä, että onko se positiivinen. Se ei riitä, että se on teille positiivinen, vaan se pitää olla sille eläimelle positiivinen asia. Tai kokemus. Ja nämä positiiviset muistot kehittää sitä suhdetta. Ja tämä prosessi lisää sitä ennakoitavuutta. Ja ennakoitavuus on aika tärkeä juttu sen takia, että mehän ennakoidaan koko ajan
mitä muut tekee, vai mitä? Mä ennakoin koko ajan, että milloin ensimmäinen nukahtaa. Ja mä pystyn ennakoimaan aika hyvin, että täällä on aika väsyneen näköistä porukkaa, niin mä ennakoin, että kohta varmaan tulee tapahtua sellainen juttu, että haukotusten määrä lisääntyy ja sitten silmät alkaa luppaamaan. Mä ennakoin sitä. Jos mä en ennakoisi, niin sit mä en voisi millään tavalla vaikuttaa siihen. Sama juttu pätee hevosiin ja kaikkiin muihinkin eläimiin. Eli niille on tosi tärkeää se, että ne tuntee meidät ja varsinkin meidän käyttäytymisen. Eli ne arvaa, mitä seuraavaksi tehdään. Kuinka monen eläin tekee näin? Eli se arvaa, mitä tehdään. Kyllä ne arvaa. Mulla ei ole tällä hetkellä sellaista eikä muutakaan pörriäistä, mutta kultakaloja on. Ne tietää, että kun menee kylppäriin, siellä on sitten ruuat. Niin kyllä ne ennakoi, ne tulee aina siihen. Ne näkee sinne vessaan. Niin ne tietää aina, että ennakoi, että Joo. ruokaa, niin ne on kaikki kerjänä. Kyllä. Niinpä. Ja se on niinku... Niinpä. Ja se ei olisi hirveän kiva, jos sä pudottaisit jonain päivänä sinne leivänpahtimen. Niin. Sen jälkeen sitten ne vois... niin. Sitä kannattaa hyödyntää sitä ennakoitavuutta ja olla mahdollisimman ennakoitava niille eläimille, eikä koko ajan järjestää niille yllätyksiä ja säikytellä niitä. Koska niinhän mekin tehdään niistä, eihän meillä ole mitään takeita siitä, että miten ne reagoi nyt minäkin päivänä mihinkäkin asiaa. Mehän joudutaan arvaamaan ja mehän arvataan sillä perusteella, että miltä ne näyttää. Jos ne on korvat luimussa, niin me voidaan ennakoida, että okei, mun ei ehkä kannata mennä nyt lähemmäs sitä. Tai jos se kääntää takapuoltaan, niin mä saatan ottaa pari askelta taaksepäin, koska mä voin ennakoida, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Koska mä oon kokenut sen tarpeeksi usein, että mitä sitten tapahtuu, jos mä en osaa ennakoida. Eli jos mä menen siihen tilanteeseen ihan niin kuin sokkona, niin mulla voi käydä tosi huonosti. Tämä ennakoitavuus eläimen kohdalla, eli se, että ne osaa ennakoida, mitä ihminen seuraavaksi tekee, eli mikä on seuraava siirto, niin se lisää niiden turvallisuuden tunnetta, mikä taas lisää niiden hyvinvointia. Ja sitten molemminpuolinen ennakoitavuus, eli että me ei yllätetä niitä, ja sitten me ei järjestetä sellaista tilannetta, että se eläin ei osaisi ennakoida, mitä me tehdään seuraavaksi, ja sitten vaikka säikähtäisi siitä. Niin tämä kokonaisuus, että molemmat toimii koko ajan vähän niin kuin avoin kirja, että molemmat tietää koko ajan, mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan, niin se lisää sitten tätä turvallisuutta siinä suhteessa. Eli me voidaan niin sanotusti luottaa siihen, ei välttämättä siihen eläimeen, mutta siihen, että me osataan tulkita, että mitä se seuraavaksi meinaa tehdä. Ja eläin voi myös luottaa siihen, että ne osaa tulkita meidän käyttäytymistä, että mitä me seuraavaksi aiotaan tehdä. Mitä ennakoitavampi ihminen on ja mitä paremmin se hevonen pystyy sitä ennustamaan, että mitä seuraavaksi tapahtuu, niin sitä enemmän se hevonen alkaa myös hakeutua sen ihmisen seuraan, koska sillä on hyviä kokemuksia siitä. Ja turvallisuusnäkökohdasta tässä tutkittiin kouluttamista, mutta huomattiin sivuhuomiona, että joo, ne voi oppia eri tavoilla, mutta tietyllä tavalla kouluttaessa niin ne hevoset jää vapaaehtoisesti enemmän hengailemaan niiden ihmisten seuraa, mikä on myös turvallisuustekijä. Ja sitten myöskin hevosilla, joita koulutettiin tietyllä tavalla, niin esiintyi vähemmän konfliktikäytöksiä. Eli niillä oli vähemmän sellaista ristiriidasta johtuvaa käyttäytymistä, eli vaikkapa sellainen, että toisaalta ne haluaisi hirveästi tulla ihmisen lähelle, mutta toisaalta niitä hirveästi pelottaa. Se aiheuttaa niille sisäisen ristiriidan ja sitten ne voi käyttäytyä
ennakoimattomasti. Eli ihminen voi vaikuttaa siihen hyvin paljon, että kuinka turvallinen ensinnäkin se suhde on ja sitten, että kuinka turvallinen se hevonenkin sitten on. Oletteko te tästä samaa mieltä? Sitten tämä hyvä suhde, eli nämä positiiviset kokemukset, niin nehän vaikuttaa siihen, sillä hetkellä siihen hevoseen ja ihmiseen. Ja sitten kun ne vaikuttaa siinä hetkessä, niin nehän aiheuttaa tunnetilan. Eli molemmilla on hyvä fiilis toivottavasti siitä kohtaamisesta. Ja sitten kun nämä toistuu, nämä tunnetilat, vaikkapa nyt jos mä kohtaan mun hevosen vaikka 8 kertaa päivässä, niin se jokainen kertaan kohtaaminen ja jokaiseen kertaan liittyy tunnetila. Kun tämä toistuu viikoittain, niin sitten sillä alkaa olla vaikutusta sekä hevosen että mun mielialaan. Eli pidempikestoiseen tällaiseen fiilikseen. Oletteko te samaa mieltä? Ja sitten kun se toistuu vuodesta toiseen, tämä samat hyvät kokemukset, jotka vaikuttaa tunnetilaan, ja tunnetila, joka vaikuttaa mielialaan, niin sitten se vaikuttaa sekä meidän että hevosen hyvinvointiin. Eli jos vaikka hevonen nauttisi hirveästi niistä meidän kohtaamisista, mutta me ei nautittaisi niistä, eli me koettaisiin ne vaikka tosi rasittavina tai pelottavina tai ärsyttävinä, niin vaikka hevosella toi juttu menisi niin, että sillä olisi tosi hyvä tunnetila meidän kanssa, joka johtaisi hyvään mielialaan, eli fiilikseen, joka johtaisi hyvään hyvinvointiin sen hevosen osalta, niin se voisi meidän osalta mennä täysin toisinpäin. Eli meidän hyvinvointi saattaisikin alentua. Ja tähän voi vaikuttaa sit sillä, että valitsee sen hevosen, jos mahdollista, niin että se on mahdollisimman yhteensopiva niiden omien piirteiden kanssa. Eli olisi tosi tärkeää, että molemmilla on hyvä fiilis, koska se lisää myös ihmisen hyvinvointia, että se suhde on kunnossa. Onko mitään kysyttävää tästä? Täällä on mikrofoni, voi ottaa tämän. Tarvitseeko mun painaa? Se kuuluu tänne hyvin. No, ei tää nyt taida toimii. Tulee tänne vaan. Tulee meille. Okei. Anteeksi. Joo, mutta siis itse harrastan tosiaan ratsastusta ihan vaan ratsastuskoululla, niin tässä aina jos käy kuuntelemassa yhtään mitään tällaisia luentoja, niin ne on vahvasti suunnattuja ihmisille, jotka omistaa omia hevosia, niin tulee aina pohdittua, että onko niin kuin mitään toivoa sitten yrittää esimerkiksi niin kuin perustaa jonkinnäköistä hyvänlaatuista suhdetta johonkin ratsastuskouluhevoseen, jota näet sen kerran viikossa, et edes ratsasta kerran viikossa, mutta on mahdollisuus nähdä kerran viikossa ja muutenkin siellä pyörii sitten sen verran ihmisiä ja koko ajan vaihtuvia ihmisiä ja muuta, niin onko siinä mitään toivoa? On toivoa. Eli vaikka ratsastuskoulussa on valtava määrä ihmisiä noin määrällisesti ja hevoset törmää moneen ihmiseen illan aikana ja niin edelleen, niin ihmiset kyllä tunnistaa yksilöt. Eli sillä on väliä, että niin kuin olet varmaan huomannutkin, että ratsastuskoulussa niin kyllä se hevonen muistaa sinut. No en välttämättä allekirjoita kyllä. Ehkä se ei vaan sano sitä, mutta ne kyllä muistaa, kun ne muistaa vuosikausien jälkeenkin. Mä luulen kanssa, että se ratsastuskoulu tai paljon yleinen henki ja ilmapiiri, se vaikuttaa tosi paljon. Tulee sinne vieraille tai... Saadaanko me sitä mikrofonia kiertämään? Niin, se tallin yleinen ilmapiiri kävi siellä tallilla päivittäin tai sitten kerran viikossa tai kerran kuukaudessa. Ja oli sitten
tallin omaa porukkaa tai sitten vierailija, niin se ilmapiiri vaikuttaa tosi paljon ja varmasti vaikuttaa niin hevosiinkin. Joo, Et jos on rento ilmapiiri ja semmoinen, että kaikki toivotetaan tervetulleeksi sinne, kyllä. niin se on kyllä. Et en mä tiedä, yksi tyttö kerran aikoinaan just siellä myyntitallilla, missä mä olin töissä, niin siellä oikeastaan toivottiin, että siellä kävisi ihmisiä, kun henkilökunta ei hitty kaikkia hevosia aina ratsastaa. Ja sitten siinä oli tullut yksi tyttö. Okei, se oli kyllä tullut jotain yksityishevosta vuokraamaan, niin se oli varmaan tottunut sellaisiin talleihin, missä ei oikein niin kuin ollut yhteishenkeä, koska me tallin vakituiset työntekijät ja muut vakikävijät, niin aina tervehdittiin kaikkia tulijoita, niin joku meistä sanoi moi sille tytölle, niin tämä tyttö oli ihan, ai pitäisikö meidän tuntea vai? Se ei ymmärtänyt sitä, että kaikkia tulijoita tervehdittiin iloisesti. Joo, kyllä. Se oli tottunut tympeämpään, niin se oli varmaan häkeltynyt siitä. Että Kyllä. Mutta siis pystyy tekemään ratsastuskoulussakin, rakentamaan suhteita, koska jos se olisi niin, totta kai se on niin, että jos hevosella on hyviä kokemuksia kenestä tahansa ihmisestä, jostain yhdestäkin ihmisestä, niin sehän myös sitten käyttäytyy muita ihmisiä kohtaan sillä samalla lähtökohdalla. Eli jos sillä on hyviä kokemuksia yhdestä ihmisestä, niin se voi yleistää sen, että okei, mä lähtökohtaisesti suhtaudun kaikkiin ihmisiin nyt tällä samalla tavalla. Mutta se myös toimii niin päin, että vaikka se suhde ei olisi hirveän hyvä noin yleensä, niin kuin yleisesti ihmisiin, niin silti yhteen ihmiseen se hevonen voi kiintyä tosi paljonkin. Ja kannattaa, vaikka näkee harvoin niitä hevosia, niin kannattaa järjestää niitä kohtaamisia, koska kaikki kohtaamiset lasketaan. Eli ei ole merkityksetöntä kohtaamista olemassa. Sellaista ei ole. Eli sä voit aina valita, se on sun vastuulla oikeasti, että teet sä siitä kivan vai teet sä siitä ikävän. Eli sulla on osavastuu siitä ratsastuskouluhevosesta. Silloin kun sä meet sinne, niin koska se hevonen ei voi määrittää sitä tapaamista. Se ei voi miettiä, että nyt tulee Sari tulee nyt sieltä, että nyt mä annan Sarille tosi hyvän kokemuksen. Se ei mieti silleen, mutta sä voit miettiä silleen, koska sä voit vaikuttaa siihen. Sä voit valita, että otat sä kepin vai porkkanan sinne karsinaan, kun sä meet. Hei, sitten otetaan muitakin kysymyksiä, mutta käykääs tuolla, saaks tän linkin johonkin? Sinne. Me voidaan laittaa sinne sivuille, mitä tulee Joo. Tonne voi sitten, jos teillä on puhelimia, niin mennä kommentoimaan tätä mun esitystä. Eli me laitetaan tämä linkki sinne sen sivuille, minne nämä esitykset tulee jälkeenpäin katsottaviksi. Joo, joo. Okei. Okay. Niin, onko muita kysymyksiä? Jos olisi sellainen tilanne, että hevosella olisi ihan optimaaliset olosuhteet, että sillä olisi ruokaa ja tilaa ja lajitovereita, niin haluaisiko se silloinkin tehdä ihmisen kanssa jotain? Ja mikä sillä silloin olisi motivaationa siihen? Mitä sä luulet? No, hevonen kyllä yleensä, jos sillä on mahdollisuus valita, että se lähtee ihmisen kanssa tai sitten se menee kavereiden kanssa laitumelle, niin se valitsee aina kaverit ja laitumen. Mutta kyllä totta kai sillä saa aiheutettua motivaation, että miksi se tekisi ihmisen kanssa jotain. Eli tarkoitatko sitä, että se olisi niinku, että jos sillä olisi optimaaliset olosuhteet, niin kääntyisikö se niinku sitten rääkkäämisen puolelle, että se tekisi ihmisen kanssa jotain? En mä sitä ihan sillä tarkoittanut, mutta siis lähinnä niinku, että no ehkä jollain, tai siis kyllähän se tulee sieltä laitumeltakin sitten niin joskus sun luo. Joo, ja hevoset ei osaa valehdella. Niin. Eli jos ne tulee sinne portille hirnuen, niin sitten sä voit ihan niinku olla ihan tyytyväinen, että sitten se varmaan tykkää siitä. Mun hevonen asui yhdellä pikkutallilla ennen ja siellä ei ollut omaa kenttää. Me saatiin sitten käyttää läheisen tallin kenttää. Siellä, se oli kotieläinpuisto se läheinen ja siellä oli vaan, oliko siellä kolme heppaa silloin ja sitten oltiin saatu lupa ratsastaa siinä kentällä ja
mentiin, oliko meitä 2 vai 3 ratsukkoa sitten pikkutallilta ja ehdittiin siinä pyöriä jonkun aikaa siinä kentällä, niin sitten tulee joku nainen tohkeissaan siihen, että miten te kehtaatte ratsastaa tässä kentällä? Mä ajateltiin, että se on niinku kielletty siinä ratsastus. Me oltiin kuitenkin saatu siitä joltain toiselta ihmiseltä siihen lupa. Että ettekö te yhtään ajattele, mitä noi meidän omat hevoset, että nehän tulee todella kateellisiksi, kun te ratsastatte teidän hevosilla siinä. Ja me katsottiin niitä pulskia laitumella olevia hevosia, jotka mielellään söi siellä. Se oli myöhäinen syksy vielä näihin aikoihin. Että oli vielä samanlainen syksy kuin tällä kertaa, että oli pitkälle vihreät ja näin. Ne oli hyvin laiskan pulskeina siellä söivät. Tuskin olisivat halunneet siihen kentälle tulla pyörimään, niin en ymmärrä oikein sitä naista. Että kun ei me sen jälkeen viittitty siellä sitten käydä. Mä ajattelin, että ei sellaista ylimääräistä porua jaksa, että jatkettiin sitten maastoiluun. Kyllä voi vaikuttaa siihen, että haluuko hevonen tehdä, vaikka sillä olisi kaikki asiat kunnossa, niin silti sille voi tarjota bonuksena sen, mitä se villihevosena ei saa, eli tämän kontaktin ihmiseen. Se voi olla ihan niin kuin tosi hyvä virike. Muita? Kavake. Onko muita? Kysykää nyt joku. Kysyisin vielä siitä ehkä aikaisempiin luentoihin liittyen siitä slow feeding-systeemistä. Että voiko se niinku aiheuttaa hevoselle turhautumista, kun se ei saa sitä ruokaa, vaikka se on tavallaan, jos ei se saa sitä niin nopeasti, vaikka se on sillä nenän edessä. Voiko tämmöistä tapahtua? Haluatko mun mielipiteen? Ihan sama, mä luotan teihin kaikkiin. No mä annan ton Minnon vasta. Joo, mä en tiedä millä satunnaisotannalla tämä joutui mun käteen, mutta kyllä voi. Eli siihen on eri koulutustavat, niin mä en nyt tiedä kuka kysy, kenen mä katson. Joo. Eri koulutustavoillahan on kyllä vaikutuksia, niillä on erilaisia vaikutuksia. Aina jos sulla on joku positiivinen vahviste, niin siinä on myös se negatiivinen rankaisu, eli se joko sitä palkintoa ei tule, tai se viedään kauemmas, tai koulutus loppuu. Ja sehän on joskus vähän erikoisen tuntusta ihmiseltä, jos vaihtaa pelkästään negatiivisen vahvisteen, eli paineen ja poiston käyttämisestä siihen, että siinä on edes mukana se positiivinen vahviste, eli se saa jotain ruokaa tai rapsutuksia, mitä se haluaa, niin silloinhan siitä saattaa hyvinkin nopeasti tulla niin, että siitä tulee iloinen työnarkomaani, mutta työnarkomaani silti, eli se päivystää portilla aina, kun ihminen tulee näkyviin ja turhautuu, jos se ei pääse. Ja silloin pitää myös miettiä, että milloin sen ottaa sieltä pois, koska itsessään se hevosen hakeminen, niin se siitä pikkuhiljaa tulee sille palkitsevaa. Jos se siellä hyppii tasajalkaa turhautuneena, niin se on se käytös, mikä sitten lähtee lisääntymään. Eli joo, kyllä, mutta ehkä niin kuin henkilökohtaisesti niin mä koen, että ne hyödyt on kyllä haittoja suuremmat. Pitää vaan perehtyä siihen koulutustapaan ehkä sen verran, että pystyy minimoimaan ne haitat. Mutta kyllä se on näin, että jos ihminen vaikka siihen sisältyisi niin kuin liikuntaa jotain tämmöistä, mutta jos siinä ei ole varsinaisesti niin kuin mitään semmoista, mitä se hevonen kokee positiivisena vahvisteena, niin sehän pysyy todennäköisesti melko neutraalina ainakin se ihminen. Ja sitten siitähän tulee niin kuin resurssi, eli siinä kohtaa niin sillä on omat ongelmansa. Onko Tuikulla siihen jotain kommentoittaa? Ei mulla varmaan. Joo, ei. Melkein. Siihen vaan, että onko niillä mitään syytä tulla. Varmaan jos ne pääsisi ihan niin kuin vapaaksi, niin voi olla, että ehkä jossain vaiheessa ei olisi. Mutta kyllä mä ainakin itse huomannut, että mitä parempi elämä niillä on, niin sitä kiinnostuneempi ne on itse asiassa vuorovaikutuksiin ihmisen kanssa. Ja musta tuntuu, että monet eläimet ylipäätään niin kuin haluaa oppia ja tehdä kaikenlaista ihan vaan siksi, että se on siis kiinnostavaa, jännittävää, kiinnostavaa. Kato, me vastattiin siis kaikkeen muuhun. Nukuttiin. Huomenta vaan sullekin. Ärsyntymistä en tiedä, mutta sen on kyllä huomannut, että niin saattaa tuolla niska kipeäksi siitä, että kun ne jatkaa sitä, niin näkee tähän aikaan vuodesta, että ei ole niin kuin niitä jumppaa, että voi olla oikeasti niska jumissa.
Joo, anteeksi, mä kuulin siis, että koulutustapa, mutta se tarkoitti varmaan ruokintatapa. Onneksi Tuikku kuului aivan samalla tavalla väärin. Meillä on ehkä joku ennakoiva tämmöinen suodatin korvissa. Mä mietinkin, että miksi Jaana ei vastaa tuohon, että niin kuin mikä ihme tuossa oli. Kyllähän se voi olla, siis lisäähän se ruokintatapakin turhautumista, että siinä taas tasapainolla eri ongelmien välillä, mutta kyllähän se, että se hevonen saa syötyä vähän hitaammin ja pitempään, niin se vähän vaikuttaa siihen vapaa-aikaan niin sanotusti, eli mitä kaikkea häiriökäyttäytymistä se voi siinä kehittää, niin mä ehkä olisin, jos se verkko on muuten, niin kun, tai se syöntinopeuden hidastaminen on mahdollista, niin kyllä se keskimäärin ehkä mä kallistun loivasti sille puolelle. Noniin. Tässä tuli vastattua aika moneenkin kysymykseen. Onko muita? Mä en enää anna tätä teille. Niin? Jos on päässyt käymään niin, että on syntynyt ikään kuin huono suhde hevoseen, niin varmastikin sitä voi lähteä korjaamaan, mutta onko mitään sellaista, että kuinka kauan tämän suhteen korjaamiseen sitten menisi, onko siitä mitään tutkittu ollenkaan, että niin kuin, meneekö siinä niin kuin vuosia vai kuukausia vai mitä? No jos vaikka ajatellaan, että mulla on huono suhde hammaslääkäriin, niin tietenkin riippuu, että minkälaiseen hoitoon mä hakeutuisin, mutta mulla todennäköisesti kestää siinä, eli jos mä oon satunnaisesta syystä mä en tykkää hammaslääkäristä, niin se, että mä saan siitä hyviä kokemuksia, mulla menee varmaan siinä niin kuin aika pitkä aika, tai mä tarvin useita niitä käyntikertoja siellä, jolloin mulle ei tapahdu mitään pahaa, ja mielellään vielä sillä, että mä saisin siitä 200 aina niin kuin taskuun, niin se voisi nopeuttaa sitä, että mä alkaisin tykkäämään uudelleen siitä hammaslääkäristä. Eli se vähän niin kuin riippuu siitä, että mitä menetelmiä käytetään, kuinka paljon on mahdollisuus käyttää sitä resurssia siihen, että tekee sen asian eteen. Kuinka paljon tulee takapakkia siitä, että joutuu joskus olemaan paha poliisi, tahtomattaankin, ja niin edelleen. Mutta jos on selkeä suunnitelma, hyvät tuotteet käytössä, ja sitten on aikaa, ja varsinkin niin kuin mahdollisuus järjestää niitä kohtaamisia, niin ei ole mikään hirveän monen vuoden prosessi. Voisin kysyä vielä jatkokysymyksen tähän, että ratsastuskoululla esimerkiksi voi joutua ratsastamaan hevosia, joille automaattisesti siitä ratsastuksesta tulee niin kuin huonoja kokemuksia, eli hevosilla on esimerkiksi kipuja, on selkä todella jumissa, välttelee satulan laittamista, ei tahdo päästä ratsastamaan selkään, mutta joka tapauksessa sun on sillä ratsastettava, kun se on siinä listassa, niin, periaatteessa siis sä voit yrittää kohdella sitä oikein mukavasti siellä karsinassa ja jotain hieroa ja antaa makupaloja ja muuta, mutta loppujen lopuksi joudut kuitenkin niin kuin satuloimaan sen hevosen siihen päätteeksi ja tuottamaan sille niitä huonoja kokemuksia, niin tuosta tulee sitten varmaan ikään kuin automaattisesti huono suhde siihen hevoseen. Vaikka. Joo, riippuu siitä, eli jos hevonen vastustaa, ei päästä selkään ja vastustaa satulointiin, niin kannattaa kysyä ensin tallin omistajalta tai hevosen omistajalta, että onko mahdollista, että tämä on kipeä. Se voi tehdä niin, vaikka se ei olisi kipeä. Ei se aina johdu kivusta. Se alkuperäinen syy saattaa olla kipu tai epäsopivat varusteet, mutta se voi jäädä myös päälle. Eli jos varmistaa, että se ei ole kipeä, niin sit pystyy korvaamaan tällaisilla muilla toimenpiteillä sitä. Tietenkin kannattaa myös harjoitella sitä selkää päästämistä ja satulointia. Mutta kyllä niinku, se on aika iso juttu, että jos kipeitä hevosia liikutetaan, niin mun mielestä se on niinku huono homma. Onks muuta? Otettaisiin yksi vielä. Ei kukaan halua kysyä. No, mulla ei ollut muuta. Käykää
laittamassa palautetta tuohon. Kiitos.